Tiedämme Kennan punkku, onko se Käppinen, joka johtaa. Vieskerin valo tavoittaa. Vieskerin valo oli kolmantena, 1,4 sekuntia ero kärkeen. Hullu mies on taipunut taustalle. Käppinen vie nimiinsä tämän päätösmatkan. Ja Vieskerin valo on toinen, mutta kuka on kuningas? Se jää nähtäväksi. Päätösmatkan paras on Käppinen. Ja sieltä sitä tullaan. Neljää. Suivikas sisällä on hullumies. Sitten ulkoa Kamri. Ja tosi tasaista Suivikas vastaan. Kamri ja Suivikas loukkaa. Voiton vie 10. Kamri! Köppinen kolmantena, Grimori neljäntenä, muihin on matkaa. Viisi hullumies johtaa, kun on 150 metriä matkaa maaliin. Boker on mitan päässä kakkosena, ulkoa tulee kaksi. Köppinen taisteluun kakkossijasta, mutta ei ehdi voittokamppailuun. Grimori on kamppailussa kakkossijasta Köppisen kanssa. Ja siitä tasaista voittaja viisi, hullumies. Näin kahdeksan Pireus taistelee kuitenkin sisällä ansiokkaasti ja laukan sävyttämänä välähdys edelleen voittokamppailussa. Pireus taistelee, Pireus sisällä, välähdys, Pireus, välähdys, Pireus sisällä, mutta voittoon lipuu. Voittamattomana jatkaa vuoden 2015 numero 3, välähdys ja Ville Korjus. Sataa metriä matkaa maaliin. Köppinen johtaa. Jokivarren kunkku kääntää takaa toiselle. Voittokamppailuun. Ohitse. Herran jestas tätä hevosta ja tätä miestä. Kunkun kavio. Kontion kämmen. Ravikuninkuus 2015. Jokivarren kunkku on Suomen kunkku. Lähtö hyväksytään ja ylivoimasta vauhtia liikkeelle. Yksi Jokivarren kunkku hyvin avaa, myös viisi Witter, näiden välissä kolme Art Järva-Altonen. Kun kaadutaan loppusuoralle, yksi Jokivarren kunkku johtaa, viisi Witter ei ole antanut rinnalla periksi. Nyt tullaan kovaa. Yksi Jokivarren kunkku, viisi Witter tulee vauhdilla. Jokivarren kunkku vastaa, viisi Witter vyöryy ja vyöryy ykköseksi. Kuusi Marat. Voittokamppailussa on 8 Välkyn Tuiskosen. Kirittola on saanut 4 tuliritari, joka kolmatta. 100 metriä matkaa maaliin. Kuusi Marat, 8 Välkyn Tuisku. 4 tuliritari. Kuusi Marat, 8 Välkyn Tuisku. Marat, Välkyn Tuisku. Marat ja Pikka Korpi. Lähdössä. Se on diktaattori, niin ruotsalainen vastaan Suivikas, Terho Rautiainen ja sata ennen maalia. Suivikas antaa voimien puhua. Kangasniemen kanuuna on johtopaikalla. 8-4 Sintomielikiri. Tosi kovaa ja on kakkonen, mutta Suivikas on tänään ykkönen. Loppusoraa tullaan. 11. AT Visku kurottaa kolmatta. Veeranturo ei ainakaan voita. Ulkoa kirje hyvin myös yksi Ekunius. 11. AT Visku ja yksi Ekunius lähinnä voittokamppailussa. Ekunius laukkaa ja näin voittoon. 11. AT Visku ja Olli Koivunen. Numero 4 Räjähdys jatkaa kärjessä ja 13 Martsa puristaa rinnalla ulomaisena kiriin. Numero 14 Metkutus välissä vielä 9 ensi. Lentu 8 Karmila seuraa siellä 5. Ja maalin tuntumassa kärkeen numero 13 Martsa, mutta 14 Metkutus on meno päällä. Se haastaa Martsaa ja siirtyy kärkeen. Metkutus, Martsa, Räjähdys tässä kolmen kärkiin. 14 Metkutus kiertää kaikki. 8-4 Sintomieli laskettelee kärkeen maalisuoralla. Sisällä on sinnikäs numero 5 Jumiini, mutta ei mahda takamatkan koville pojille mitään. Elia Sintomieli vie voiton, sitten 5 Jumiini, 9 Metkutus kakkostaistossa. Voitto on 8, Elias Sintomieli. Samoin 15 Pikku Kahveli. Jultti Jussi koittaa sisältä. Pyörylän Paroni
V-tuli, pikku kahveli. Onko se V-tuli vai pikku kahveli? Maalissa tasaista!